Okay. Suurisaana vastaa tilanteen ja siirtyy 5-0 johtoon ja sitten lisäpisteistä 7-0 vaihtoehtojen numerot. Aivan ei onnistunut, vaan vain jopa tuolta tilannetta hyödyntämään, vaan tuli ja kokeneen kana pystyy tilanteen käyttämään edukseen enää 7-0 numerot. Toki vielä yli 1,5 minuuttia ottelua näin. Lisäpiste Tuulisjalaiselle 8-0, kun minuutti 20 sekuntia on tullut. Ja siinä tulevat ratkaisevat pisteet, ilmoilaisen pistevoittoon Tuulisjalaiselle, joten Matola ei. Voittaja Sara Hamdi Tunisi. Lastly, winner Sara Hamdi Tunisia.